Der wird wieder mega Video und gehen mal ohne dich. Ja, aber man muss monesta kaamu, mutta uusi päivä taas ja nyt täällä täältä heräiltyi ja kohta ampala ja suihkuu. No joo, tässä toinen aamu kai sitten on menossa, niin lopeta. Joka kerta kun mä kuvaan, niin sun on pakko. Mut joo, mulla on tässä tällainen. Ai. Mitä? Mulla tuli pieni. Eli jos on pizzoja, en tykkää, niin noin ranut mä vetän, jos ehkä ranut. Ettei hukka jää. Joo. Tuolla on tollanen maisema, ettei kuulla nää. Mut joo, tällaisessa maisemassa. Maalaismaisemassa niin sanotusti. Vielä aamulla aivostuttaa se keuhkokuume takia, mutta se on sellaista, mutta joo. Roskapussi, ruokaa tuolla. Mut joo. Tänään on semmonen päivä, että tekemisen se on uiminen. Mä en varmaan uimaa mene. Miru. Sehän pelikuttaa yskää kyllä. Joskus se osaa kyllä olla ärsyttävä. Oi. Joo, mutta... joo, mutta joo, sellaista. Katsotaan, mitä tänään kuvataan. Välttämättä ei paljon, mutta... sellaista on. Mä suunnitelman elämään. Vittu, mitkä paarmat. Hyi saatana. Tähän parma aika hyvä. Tää ei paljon, mutta niitä on herran aika. En tykkää. Kävi muuta suihkussa just äsken. En ole parmaa kamu. En ole. Musta ei parma kamu saa. Ei tuo. En ole parma kamu. Parmat ei ole mun kamuja. Ei, hyttysiä. Eli joo, nyt olisi, että me ollaan vielä täällä yksi yö. Tänään mennään uimaan, ehkä syömään, kysymysmerkki siihen. Mut joo, nyt kello on 12, ei me tässä mitään ihmeellistä ole tapahtunut. Parma ulkona yhä ja sellaista joo. Jännää, mutta joo, tässä tällaista ja ei mitään sinänsä ihmeellistä. Et, niin. Uimaan ja syömään kysymysmerkki, mutta joo. Tuurinkin olisin halunnut mennä, mutta en usko, että mennään. Että... niin. Sinne, kun 11 vuotta sitten mentiin eka matka. Niin. Silloin käytiin tuurissa. Ja se oli tosi kiva paikka. Ja... haluaisin tietenkin takas sinne tuuria, mutta... koska se oli kiva ja jotenkin jännä jotenkin. Haluaisi sinne se iso kauppaa käydä ja... siis, että jotenkin se on fiilistäisi. Mutta omahan vikaani, kun en tarpeeksi aikaisin maininnut toiveista, mutta ehkä ensi vuonna. Eli nyt me mentiin katsoa, että me lähdettiin niinku uimapaikkaa katsoa, että onko tuo nyt hyvä uimapaikka. Mä en nyt itse varmaan mene uimaan, mutta joo. Taas sä ton teit, kun sä et osaa olla. Ja kunnioittaa muille pyyntöjä. Mut joo. Ei kunnioita. Mut joo, katsotaan, miten päivä tästä etenee. Ai. Mutta joo. Näin. Piru ku tuuli ku... mikäkin.
Mut joo. Toista uivas, niin mä menen tarkastelen matkalla autoon. Tää katsotaan video, mutta hyvät on maisemat. Oikein on suotuiset maisemat täällä. Mut joo. Ei, no ei kai mulla muuta tässä on. Pois toistuu ja... On uudelleen. No mitä? Loppupäivä on tulossa. Eli joo. Nyt tota noin... Takas täällä ja... Väsyttää, niin mä teppäisin vähän lepäilemään vielä. Just makasin tässä. No... Tässä. Ja menen tonne ylös. Makoilen nyt. Joten mä suunnittelin, että vois iltapalaksi tota noin ton lasanen laittaa tonne uuniin. Joo. Joo, se on hyvä. Elikkäis tota noin löydettiin just toinen laturipaikka 5x5. Mä oon nyt laittamassa uunia kattomassa, että mä katson, että noustaa sellaiset, että kolmonen nyt tuntuis oikea ja vaikka menikys. Ehkä oikealta, en tiedä. Mut mä toivotaan, että se on oikea. Aina voi mikä. Toiseenko suuntaan? Laitetaan valot sinne ja laitetaan ruoka uuni. Okei, siellä on Lasagne uunissa. Ja toivotaan, että toi näistä toi kolmonen nyt olisi ollut se oikea. En tiedä yhtään, vai onks toi 30? No, toivotaan parasta. Joo, heitetään tähän vielä aamulla pikkupätkä tähän eilisen videoon, niin teille tämän päivän sen video, niin se uuni asunto ei toimi, niin voi kaasu siihen, niin sit mä menen tuohon talon uuniin. Aina se vähän niin. Sit sai sellaisen. Tilatkaa Miikan video. 2